Moi! Nyt ollaan Tampere-talossa tietoalan rekrytapahtumassa eli Rekrytissa. 4. helmikuuta Tampereen messukeskus ja E-halli, kello 9 iso rekrytori ja uutuutena koulutori, jonka lavalla juontaa Jama. Moi Jama, mitä kaikkea sinne tulee koulutorille? Korkeakoululaitokset ja harrastukset eli seuroja. Urheiluseuroja ja kaikki Pirkanmaan korkeakoulut. Joo. Ja vanha tuttu Anne juontaa työnantajalavalla. Vanha ja tuttu samassa paketissa. Painosanalla tuttu. Miksi sulla on toi pokaali? Tämä on tehtävä nyt tämän vuoden Rekrytorilla. Kun olet 800 Facebook-tykkääjä Rekrytorin sivuilla ja hallista löydät tämän miehen, nykäset hihasta, niin olet voittanut tämän palkinnon ja pari minuuttia kanssani siellä lavalla. Saat Annen 8 minuutiksi. Keskiviikko 4. päivä helmikuuta kello 9-16. Tampereen messukeskus. 4000 työpaikkaa, yli 80 yritystä, yhdistystä, oppilaitosta. Tervetuloa. Nähdään siellä. See you.